nopeellampa välillä pokerpalloa. Ai niin, mulla kävi aika jännästi tässä Pearlissa, kun tässä pelissähän tämä giraatina on 70-levuinen tuolla tässä luolassa. Ja mä nappasin sen tavalliseen pokepallille. Että mun alkoi melkein kaikki pallot loppuun, mutta sitten se pokepallille. Tiukille menee. Thank you.
pahimmassa tapauksessa Hansa on pakko heittää sitten tuo Master Ball. Vai se ei ihan mulle sille perusteellisesti mitään muuta käyttöä oikeastaan olisikaan, että se on niinku ehkä viimeinen legenda, minkä mä tulin nappaamaan. Tuosta on se muuten muistaakseni, joo, se menettää itse hoopin. Ei ku kuusta. Mä näen heitä masteri, ei sinä auta muuta. Joo. Ja nyt sitten se masteri. Ei sitä jaksa. Tässä on kyllä hyvä musiikki, mutta... Masteri! Onneksi mä voitin sen Master Ballin sieltä lopusta. Eli Master Ball! Näin. Homma selvä. Ja tässäpä tämä sitten olikin. Heippa.